niistä porukka meikäläisen nimi on tänne, tervetuloa tänne. Maisummerkaarin pari. Hei, lähdetään sinne hötkyli kyytiin ja sinne Muorilahan ja vittu. Ei Muorilahan, vaan Teimolaan. Mulla ei ole vieläkään rahaa yhtään sen enempää. Jostain pitäisi vain sitä rahaa sitten taikoa. Elikkä mä otin nyt sen makkarapaketti täällä on täällä autos. Ja kokeillaan nyt tehdä sillä lailla, että jotta mä ostan nyt sen maidon ja sokerin sille sieltä ihan niin kuin ne kuuluu. Ja se makkaran mä joudun melkein viemään tuota kotua, koska mulla ei ole. Toivottavasti nyt se muori sitten olisi hyvällä tuulella ja antaisi mulle ihan oikeastikin vähän paremmin rahaa. Älä nyt vielä. Mutta olisi ollut nyt kyllä kiva, niin kun, jotta mitenkä noita nyt sitten saa tuota niin. Sitä rahaa tavallaan se tosta pakettihommasta, koska nyt mulla ei ole mitään hajua, mistä mä voin rahani noutaa. ei mitään käsitystä. Koska ei se niistä laatikoistakaan sitä rahaa antanut, kun ne vei. Mun mielestä ainakaan. En mä tosin tiedä, jotta se voi olla, että se on niinku se 3 päivää aikaa, että niitä paketteja jakaa, niin se voi olla, että niistä tuloa sitten joskus kun tuloa. Mutta on ne ainakin tehty se homma. Elikkä tosiaan, vaalian sinistä, kalsariväristä maalia, yksi purkki, ja sitten toi. Oi. Sitten toi saakelin. Mikä tää? Oi saatana. Kuinka? Ja sokeripaketti ja maito. Niistä muori on tehty. Makkarasta, sokerista ja maidosta. Mahtava, kun on tässä niinku peliajallisesti 2 viikkoa yrittänyt suurin piirtein mettästää muorille sitä vitun kalaa, niin miten soittaja haluaa jotenkin ihan muuta. No tietysti kyllä sitä nyt, kun miettii, niin kyllä sitä ihminen kyllääntyy ihan näin kohtaa odottamaan. Mutta jos nyt 2 viikkoa odotat, että joku vitun pusipää tuo sulle joku kalan, eikä se saa sitä tuotua, niin kyllähän se niinku tympäännyttää. Mutta mä en tiedä ihan oikeasti, kun musta rupeaa pian aikaa tuntumaan sitä, että me joudutaan oikeasti mennä sinne mansikkahommiin. Että saa niinku oikeasti sitä pyrkkaa jostakin. Koska ei multa nyt puutu kuin tonni. Tästähän puuttuu tonni. Eiku. Niin. Ei sitä nyt ketään tuu. Oi jeetuna, on tämä taas sellainen reissu, jotta pelkään pahoin, mitä tässäkin tulee taas tapahtumaan. Tässä voi tapahtua aivan mitä vaan. Kaikki maailman asiat on rajana näillä reissuilla, kun lähdet tuota kotua johonkin. Ikinä ei voi tietää, mihinkä päädyt, koska viikatemies on ovella ja kuinka tuo käymään. Se on vain se surullinen tosiasia tässä pelissä. Eikä tiedä, mutta se on jännä juttu ollut. Mä oon nyt tätä ajellut muuten, nyt tuli mieleen aivan yhtäkkiä jotain asinsiltaa pitkin. Jotta mä oon nyt ajellut tästä tätä tietä edes takaisin aika paljon. Niin mä en oo vieläkään törmännyt poliisiin kertaakaan. Eihän tuossa tupakas oo ennemmin ääntä ollut, vai onko? No nyt ainakin on. Nyt ne kuitenkin ratsaa sitten heti, kun niille on ilmeisesti tullut tähän äänet. Mä haluaisin kuulla, mitä ne selittää. Niillä on varmaan tosi hyvät jutut. Voisin kuvitella, että jutut on varmaan niin kuin tasoa. Jee! Ainakin yhtä hyvä kuin mulla.
Ei täältä nyt kyllä vittu ole yhtään sen lyhkäsempi Teimolahan kuin sen toisenkaan kautta. Ei siis ei millään lailla yhtään lyhkäsempi. Kyllä tämä ihan yhtä pitkä matka on. Mun mielestä jopa pitempi. Musta tuntuu, että ei tää tuu ikinä. Koska ei ole vieläkään tullut sitä tienpäätäkään. Nyt tulee tämä pitkä mutka. Voitais mennä nyt lauantaina sitten vähän väkämään naisissa, jos tuolta näin. Tai en naisissa, mutta mua lau, tanssilavalla. Jos käytäis vähän joraileensa. Nyt ollaan vasta tässä. Ei helekkari. Melkein jo rupeaa väittämään, että sen toisen kautta on lyhkäsempi. Vaikka pitkä senkin kautta on. Mutta melkein jo rupeaa väittämään. Eikä tällainen lujempaa pääse. Mutta on kyllä jännä. Ei oo ollut poliisit oikeasti yhtään kertaa vielä. Mä ajattelin, että ne on nyt tällä kertaa, kun mä kertaan ääneen tämän päästän, niin ne on tässä kytiksellä. Mutta eipä muuten perkele ollut. Jotta ne on. Niitä ei nyt vain kiinnosta. Oi, piip. Elikkä maittua ja sukeria. Ai, mähän joudun tän paskan taas tankkaamaan. Mahtavaa. Mä en saa tästä edes tuota, niin kuin varmaan tiedätte, niin mä en saa tästä edes niin kuin edes polttoainerahoja takaisin tästä reissusta. Siis mä jäin taas niin kuin aivan siis... Vittu. Ihan takki tyhjä reissu taas tulee olemaan. Onneksi edes letku riitti, ettei tarvitse tätä paskaa ruveta starttaamaan. Tuossa taas metrin takia käynti. Ja kun tällä mursulla on niin saatanan kalliin pensakin vielä, jotta... Hän menee koko omaisuus. Paljonko tuli maksamaan? 89 markkaa, voi hyvä jumala. Mä en kuulkaa sitä muorita saa ikinä niin paljon rahaa. Hyvä päivä ja tervetuloa Teimon kaappiin. Joo, terve. Ottaisin paketin makkaraa ja ottaisin sitten purkin maitoa ja ottaisin paketin sokeria. Ja kalsarin värisen sinisen maalin. Mikähän mä näillä kuule pärjään, niin ei mitään niin kattellahan. Hei, ei kuule ne rahat niistä pakettihommista, niin kuinka niitten kanssa oot ajatellut, jotta tehdään. Mitä varten sulla on puhelin täällä? Kun tiedätkö, mulla ei oikein kauheasti tuota rahaa on, niin mä tarvittisin oikeasti pikkuisen niin kuin käteistä. Oo, ei mitään. Averista tuli mykkä. Joo, ei mitään, niin kattellahan tosiaan. Mukava kaveri, kun se mykistyy, kun sitä kysyy, puhuu vähän rahasta sen kanssa. No taatte sitä tämänkertaisesta. Jaa, sitäkö mä kysyn? No, kai mun tää tutkia vähän sitä modia. Modia, että... Kun mä nyt tuolla janolla pääsisin muorin työn, niin siinä on se vesipiste siinä sen. Ja mä uskon, että mä pääsen. Kai mä nyt tähän kuolen. Tuuperru. No niin, lähde käyntihin nyt. Teimon laatu kasoa. Ja edes auto... On niin vetellä jatkettua. Vetellä jatkettua 98, ettei lähde edes käyntiin. Mitä ketään tuu?
tämäkin jakso meni taas ajelles tällaisilla niinkun asioilla. Kerkiä tekemään yhtään mitään näiden jaksojen aikana, kun koko aika näitä juoksevia asioita, minkä peräs pitää vittu mennä koko aika. Mut ei, tämmöstähän se on. My Summer Carin pelaaminen, että jos te pelaa niinku tällai niinku näin, niin pitää vain juosta koko aika asioilla. Mutta se, että toivottavasti se muori nyt antaa mulle oikeasti sen verran rahaa, jotta mä saisin edes noi ostokset ja ton polttoaineen maksuun, koska toi polttoainekin maksoi oikeasti yllättävän paljon. Tai että mitä siihen meni sitten rahaa tuohon kauppareissuun. Mulla oli Fleetarin ostosten jälkeen 620 jäljellä, mulla on, nyt on enää 423, mutta oon mä nyt käynyt kaksi kertaa kaupassa. Niin, mutta oonhan mä vienyt Jokenkin sen jälkeen vielä. Jokkekin antoi 250 mulle rahaa. Saakeli, kun on mennyt aivan kaikkea jonne joutavahan fyrkat. No. Siinä on ainakin paketti vielä, se ei ole ainakaan kelevannut. Mulla tuli justiin semmonen kauhujuttu mieleen, mutta mennään nyt sinne Muorilahan ensiksi. Jotta eikään mun olisi tarvinnut noissa paketeissa painaa vain F-nappulaa tai jotakin muuta. Mutta se kyllä muuttuu se lätkä siinä OK-ksi. Jotta kyllä mä uskon, että ne on mennyt ihan oikein. Koska mähän vain hiirellä ne pudotin siitä ja se muuttuu niin OK-ksi, niin mun mielestä se on silloin OK. Mut siinä muorin postilaatikon päässä nyt on se paketti, niin mä voin siinä koittaa vähän ihmetellä sitä, että mikä on homman nimi. Mutta mun pitäis on eka päästä sinne, ennen kuin mä kuolen janohon. Pip. Toivottavasti näin nopeasta palvelusta nyt sitten muori antaa hyvin liksaa. En mä edes muista, antaako se mitään rahaa. Musta jotenkin tuntuu, että se ei välttämättä edes anna mitään rahaa. Tai sitten se puhuu niin helvetin kauan, että vaan savu nousoo päästä. Olikohan se muuten sillä tavalla? Mä muistaisin, että mä oon kerran sille vienyt jollakin videolla jotakin, mutta kun mä en muista millä videolla. Ja mä en muista kyllä tippaakaan, sainko mä sitä penniäkään rahaa. Vitun paskapää. Joo, me helvettiin nyt. Mun täytyy sanoa, mä en olisi tarvinnut tätä nyt. Hyväs paikas, kun ei ole mitään chanssiä väistää mihinkään. Älä nyt käänny tänne ainakaan. Sahaa itse hengiltä sinne puskahan. Koska mä tiedän, että jos se tulee tänne, niin se osuu muhun ja mä putuan tuosta tonne ojan pohjalle. Ja sitten mulla ei ole mitään mahdollisuuksia enää selviytyä niinku hengissä. Lähe käyntiin nyt. Ei vittu, et rupee nyt takkuamaan. Nyt mennähän vaan. Lähe käyntiin nyt vaan. Lähkäyntiin nyt vaan, perkeleen romu, ennen kuin tuo hullu tuolta tuloo. Lähen nyt käyntiin, kiitos. Ho, ho, ho. Hyväs kohdas tosiaan, auto on aivan rotkoreudalla tuossa, kun saa, koko aika sai peliä, että koska se saa oikeasti autonsa irti tuolla puskasta, että sitten kun se saa sen irti, niin se ajaa suoraan mua päin, ja mä putuan sinne. Ääntä mitään junaa kaikkea. Ei juna, mun mielestä keskiviikko on sen liiku. Oni, eikös täällä ollut kaivopihas? Muista sitäkään. On täällä. Thank God!
Oo hiljaa nyt muori, nyt kuule on sellainen tilanne, että ukko kuuloo janohon, jos mä en juo. Jumalauta. Hyviä nuo freimiluvut, 402. Powered by AMD. Niin justiin. Nyt mä voin sanoa, että nyt kiristää pinnaa jonkin verran. Voi helvetti. No, hätä ei ole tämän näköinen. Me teemme tämän homman niin kuin... Noni, ne olis nyt siinä. Ne olis nyt siinä. Saisko, ja join jo kahvinkin. Haista muori vittu. Mä arvasin tämän. Mä alan sun tupas vittu siniseksi. Ei muuta kuin leuka rintaan ja kohti uusia pettymyksiä. Tää meni hyvin taas. Ei meidän tarvitse muori millään tavalla niinku kommunikoida. Aika mulku. No, ei se oo kuulkaa hätä tämän näköinen. Me tehdään huomenna sellainen moperireissu. Me kierretään moperilla kaikki ja otetaan pyrkät. Saatana. Miten siis... Siis mulle tuli yhtäkkiä semmoinen, että vittu, pitääkö siinä painaa F-ää siinä. Kun niinku se, että kun se laatikko ei katoo siitä. No, ei se mitään hei. Ei tässä ole kuinkaan käyty. Saadaan taas yksi ajelupäivä lisää. Mutta sitten, jos miettii sitä, että tuosta sai 250 markkaa rahaa, niin mehän saadaan helvetin hienosti se kampura ostettua. Ei ole mitään ongelmaa. Saadaan varmaan ostettua vielä lohkokin, jos siltä tuntuu. Ei men... No, 250, jos jokaisesta saisi 250, se olisi... Montako niitä laatikkoa oli? Niitä oli varmaan se... Oliko niitä 16? 16 lootaa, mihinkä vietihin, niin... Kyllä sitä tulisi yli pari tonnia. Pitkälti yli pari tonnia. Niin. 3 tonnia. Niin kyllähän... Sillä rahalla ostaa jo uuden lohkon ja sitten onkin periaatteessa kaikki ostettuna. Tai no. Niin ne tietysti kauaa kestä ne osat, mutta saadaan nyt maalata Satsuma tuosta tänään ja... Perkele. Vähän semmonen niinku kieltämättä vituttaa nyt tämä, että mä teen niinku moneen kertahan nyt tätä postinjakeluhommaa, mut seuraavalla kerralla kun sen tekee, niin sen osaa tehdä. Oppia ikä kaikki, ei mennytkään kuin 10 jaksoa taas. Yhden asian kanssa. Orpa kiinni saatana. Päkin! Oi.
Kiitos. Aha! Onko täällä tuuli pudotellut näitä vai? Joo, televisio huutaa. Maalataan tuosta yhtäkkiä satsuma kauniin vaalean siniseksi. Aha, vedit sitten siihen sellaisen... Mikä? Mä halusin vain tän spreikänen. No niin, kokeillaanpa syn maalata se tästä niinku sillai... Näin! Oi, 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 oi! Oi, paska housut painaa! Di-di-di-di-di-di-di-di! Kyllä muuten keleppo. Pitäisköhän mun nyt... kuitenkin tehdä semmonen tempaus, jotta... Kyllä mun se raha kiinnostaa nyt, perkele se kiinnostaa kyllä nyt niin lujaa, jotta... Eihän tästä nyt kauaa mene, kun me tääkäs tähän... Niin joo, mutta hei, mihin se on se kakstahtipensa? En mä nyt voi ilman sitä lähteä mihinkään. Ja tää nyt on kuitenkin sillain niinku kätevä, että mun ei tarvitse periaatteessa niinku... niin kuin yrittää niin kuin jaa, olisahan tuolla nyt päässytkin vielä. Mistä vetua? Niin mä unohdan tämän pensakannun. Mä olen ihan varma, mä tuun unohtamaan tämän pensakannun. Mä tuun unohtamaan ton pensakannun, kun mä lähden. Kuten kuulette, onko se televisio? Oo, joo, se on se televisio. Ei se ole se radio. Enter driving mode. Jaa, no siinä ei olekaan päällä toi. Noni. Sitten vain. Kuutu kylälle. Mä voisin ihan pikkusen siirtää itseäni taaksepäin. Jotenkin ihan hölmö toi kuvakulma. Oli, mennään. Nyt mennään hakemaan rahaa. Tällä pääsee niin paljon nopeampaa. Nyt on kuule tilipäivä. Vielä tähän. Siinä nyt ei kauaa mene, kun nämä rahat tästä kierretään. Ja kaaretaan ja katsotaan paljonko saadaan pottiin ja huomenna on torstai, vittu miettikää hei torstai. Haetaan Fleetarilta uusi kampure ja ruvetaan kasaamaan ja lauantaina tanssiin. Olisiko vähän ideaa mulle? Musta tuntuu, että siinä saattaisi vähän olla. Ai! Ei saatana. Onneksi ei henki lähtenyt. Ei ole nimittäin tullut tallennettua viimeiseen kahteen jakson kertaakaan. Minä en usko tallentamiseen. Mikäs kaikkialle mä oon nyt ne pakettia jättänyt? Puukolle jäi yksi paketti. Joo, elikkä mä voin mennä junaradalta ohitte. Ja sitten siitä Fleetarilta mennään eteenpäin, niin siellä on muutama paketti. Joo, entäs on mitä. Ja sitten loput onkin siinä Peräjärven keskustassa. Ja sitten yksi on siinä Rykipohjassa, kun tullaan sieltä. Näinhän se on. Mikään muuta. Yli vaan rohkeasti tosta ja... Oi. Ai! Taas! Ei vittu, meni sarvi mahahan. Mä en tiedä... Mikä tämän on? On jotenkin kauhean vaikeeta nyt tänään. Onko tässä muuten etujarrua ollenkaan, mulla tuli mieleen?
Onko aina pakko vetää takajarrulla? Aina käy tuolla lailla. No tosin ei munkaan PP:ssä ollut mitään etujarrua, siinä oli vaan takajarru. Ja sekin oli sellainen, että se naksahti ja jäi pohjaan aina. Sellaiset turvallisia vehkeitä. Kyllä se silloin, kun sillä päästi niinku lujaa menemähän, niin silloin se ei... Mut ei se nyt vittu näin paska ollut sekään. Vaikka ei se hyvä ollut, mutta ei näin paska ollut. Noni, hyvä. Mennään nyt sinne puukolle vaan. Puukolloota tyhjätään ensimmäisenä. Tämä on edes vähän kivempi ajaa siinä mielessä tämä moperi, jotta tällä kuitenkin uskaltaa niinku päästään menemähän. Tähän ei niinku sillain ole, uskaltaa tällä nyt päästää. Mutta tämä pitää kyllä... Ai kyllä se käyttää etujarrua. Kahvan mukaan. Musta tuntuu vähän niinku, että se käyttää vaan pelkkää takajarrua. Mutta se, että jos tällä niinku kömmähtää jotenkin, niin se on vaan polkasta käyntiin ja lähtiä. Ei on niinku tuolla ruskolla, vittu joutuu sahaamaan, enkä mä sillä uskaltaisi täällä vielä näin lujaa ajaa. Niin kuin tällä moperilla. Mikäs se puukon torppa tuuttais nyt vielä? Tai se vain meinaa mut kaataa väkisinkin. Siis sainko mä niistä kaikista postilaatikoista 250? Mä en nimittäin kattonut yhtään, mitä sen luki siinä lopussa. Musta rupeaa tuntumaan nyt siltä, että mä sain ikään kuin niistä kaikista postilaatikoista 250 markkaa. Bye bye! Kampuranostot! Elikkä. Helvetti. Siis jos tässä nyt kävi sillä lailla oikeasti, että ne kaikki paketit meni sillä yhdellä kahdella 50 markalla. Niin. Olen erittäin pikku. Enkä tee sitä enää koskaan, vaan poistan sen modi. Tähän ei jäänyt vissiin yhtäkään pakettia. Jumalauta. No toisaalta mä nyt sen kyllä ymmärränkin. Eihän siinä mennyt loppujen lopuksi kauaa, mutta sit on vain näissä videoiden muodoissa tehty tosi kauan sitä asiaa. Mutta eihän siinä niinku todellisuudessa mennyt kauaa. Niin. Joo. Mistä vetua, niin tässä käy vielä sillä lailla, että pakke pysäyttää. Minulla on paha pelko nyt siitä, että serkku pakke pysäyttää. Tässä on nyt ikään kuin mennyt kaikki päin vittua, paitsi muuttu.
summa oli oikeesti 250 markkaa. Minkäs siitä paketteja nyt tuli? Nyt tässä pitäisi tulla mun mielestä seuraa aika lähellä nyt postilaatikko, minkä jäi. En muista, jäikö tälle porttihan luotahan. Oliko tässä edes laatikkoa? Seuraava taisi olla Damon boksi. Minä laatikos ei oo enää sitä lätkää, että sais otettua rahaa. Ei, helvetti. Mä sain sitä koko keissistä 250 markkaa ja mä olin aivan niinku woohoo, nyt on money. Tämä on ainakin varma tämä postilaatikko tässä, kun tullaan tähän kylälle. Niin tämä ensimmäinen tiilitalo, matala tiilitalo vasemmalla, niin se on ainakin varma, että siinä pitäisi olla. Ei onks toi puutalo? Toi keltainen kuitenkin. Joo, se oli koko setin hinta, 250 markkaa. Ei siinä mitään. Meikäläinen kiittää kuittaa. Kiitos, että olet mukana katsomassa. Se on Maisu Mummeri Kaari ja minä jatkelen tästä yksistäni kotiin. Vittu, käy vetämässä Teimolla käynnissä.